tervettää. Tuota. Mä tässä vähän tämmöstä uutta sarjaa, ohjelmasarjaa aloittelen, kun tuota työnimenä on Raunioiden aarteet romuista rakkaudella. Eli minä tässä esittelin ja kahtelen erilaisia raunioilta, meidän raunioilta löytyviä romuja. Nimittäin ne, monesta ne on, muista ne on romuja, mutta mulle tuota, ne tuopi mieleen erilaisia muistoja. Erilaisista jutuista ja erilaisista immeisistä ja koneista, mitä on ollut. Niin nämä oikeastaan tätä löytyy aika paljon semmosia enemmän tai vähemmän jännittäviä, typeriä tai mitään tekemättömiä romuja, mutta kuitenkin, jotta katsellaan mitä tätä löytyy. Näin ensimmäisenä niin tota on vuorossa niin, tai aloitan tämän sarjan tällä saunan uunin romuun. Eli tässä on ihan tämmönen vanha kiuas. Vanha saunan kiuas. Tämä on tuota, milloin on varmaan, olisiko 60-luvulta tämä. Ainakin, ellei vanhempikin. Meillä nimittäin ennen oli tuo sauna tuossa navetan piassa, jossa on tuota, oli sitten myöhemmin niin tuo maitohuone. 84 ja 85 silloin tuli tuo tuvan taakse tuli tuo saunarakennus ja silloin tuli niinku sisäsauna sinne. Ja, mutta tämä on vanha kiuas. Ja minä on tämän kiukkaan lämmössä on minä niin tota käytännössä niinku ensimmäistä elinvuosista lähtien niin kylypä. Oikeastaan voin sanoa, että niinku tuonne 5-16 ikäiseksi asti niin on kylpennä tässä tämän kiukkaan lämmin. Niin tämä tuo monenlaisia muistoja mieleen. Minkä nyt saunat, ensimmäisiä saunomisia muistan, niin ne on tämän kiukkaan lämmössä ne on tehty. Saunomisia. Muistan yhdenkin kerran sitten vähän myöhemmin, niin varmaan olisikohan 70-80-luvun alakupuolta, niin yksikin kesäilta jäi mieleen, jätti heiniä tuossa pihassa ja isä ja äiti jäi purkamaan heinäkuormoa lattoon ja minut komennettiin sitten tämmönenpäs lämmittämään sauna ja tämä kiuas on just se, jonka minä lämmin. Siinä se on rutussa, mutta se ei ole rutussa sen takia, että sitä olisi rutisteltu. Vaan se on yksinkertaisesti on lämmitetty niin paljon, sen verran kovasti jotta. Mutta tämä on muistuu ja kaikki joulusainat, saunat muistuu mieleen, jota on tämän lämmössä, niin tuota, tullut aikoinaan kylyvet. Mä jostain syystä niin tästä kiukaan muodosta tullut mieleen tuo hessuhopon auto. Tähän kun laittais tuota lamput ja semmoset lokasuojat, niin tästä mä tulin ihan hessuhopon auton näköinen. En tiedä miksi se tullut assosioituu, mutta semmoinen se on. Mutta tämä on tosiaankin muistorikas kiuas. Ei täällä nyt käyttöarvo nyt hirveesti ollut silloinkaan, kun se tuosta jäi, mutta siitä kun sen jälkeen, kun tuli tuonne tuvan taakse sauna, niin sitten tuo vanha sauna, niin muutettiin sitten maito- ja lypsy karjakeittiöksi ja maitohuoneeksi tuli. Mutta siinä on. Siinä se on metsämanni kylpennä ensimmäiset kylpysät tämän kiukkaan.
kiukkan lämmös. Ja tästä on pantu aikoinaan, on minäkin lämmittänä tätä tästä luukusta. Semmoinen. Siitä se. Mä olen aika hyvä aloitus tälle sarjalle. Aika muistorikas romu on tämä. Hyvinkin sopii tähän sarjaan raunioiden aarteen. Jatkossa lisää.